Tänään, pojat, me mennään mun YouTube-videokansioon, minne mä olen tallentanut kaikki mun kuvaamat videot vuosien varrelta. Ja me katsotaan sieltä vanhimmasta uusimpaan jotain random paskaa. Aloitetaan suoraan vaan vanhimmasta videosta, mikä mulla on täällä mun kovalevyllä. Tää onkin Overwatch, joo. Millä? No vittu! Tuota on netistä ilmoittaa. Kuuletteko te äänessä mitään muutosta? Ja tää on ihan vitun laadukas video, missä mä oikeastaan vaan pyydän, että joku ostais mulle Overwatchin. Ja nyt pojat, mä suosittelen, että te laitatte sitä volumea aika reilusti alaspäin. Onko se volume nollassa? Hyvä. Mulla oli nimittäin jostain syystä tähän aikaan vähän semmonen autistinen tapa, että mä luulin, että jos mä tekonauran tai kiljun paljon, niin se tekee siitä videosta hauskemman. Vituttaako? Kopiseeko, Santtu? Joo. Sitten me sopivasti hypätään seuraavaan videoon, jonka nimi on Skype trollailua 2. Voinko sä laittaa sun nimikirjoituksen mun vasempaan kivekseen? Se voi olla vähän vaikeeta, kun siinä on kauheasti tuota pinta-alaa, mut voit sä yrittää. Saanko mä uploadeja? Koska tää oli komedia kultaa! Kiitos, kiitos. Ei mitään, pojat. Eikö siis kato toi myö kympillä persettä toi äsken? Mä myyn kympillä persettä, jos sä haluat ostaa sitä, niin soita osoitteeseen, haista vittu. Mä voin kiinni sitä myydä. Onks sulla ase? Ei oo. Eiköhän me voitais vaan suosilla siirtyä seuraavaan videoon. Mä haluan sanoa, että mä oon ollut 14-vuotiaana ihan hemmetisti parempi pelaamaan CS:ää kuin mitä mä olen nyt. Koska kuka ei tullut Marska eteen. Marska, aloita ekan kikkaamisella. Ois kikkaa eka ton puppelin. Niin. Ette tullut vittu Marskan eteen. Ja me menettiin meidän tärkein pelaaja, sen takia me hävitään tää vitun ruumi. 61 teet sinä. Hienosti meni siinä alhaalla. Mä hävitän tää runi ilman Marskaa. Anteeks Marska. Yks kuti. Oota vaan. Neli pojuslee! Mutta mä saatoin myös olla aavistuksen autistisempi. Mä oon jossain vaiheessa tehnyt myös semi-OK-kontenttia. Tässä on video, missä mä esittelen meidän karvasen kaverin, joka on enemmänkin höyheninen kaveri, silloin kun se tuli meidän perheeseen alun perin. Pepe on tosiaan tämmönen kuin Agapornis Rosekollis, eli Ruusu Kaijanen, joka kutsuttiin ennen rakkauspapukaijaksi se on. Se on vähän niin kuin ton undulaatin ja neitokakadun väliltä koossa. Mutta tää on sitä pimeätä aikaa YouTubessa, kun Liifi räjähti. Ja se oli puhutuin juttu yläkouluissa. Joten totta vitussa mun piti hypätä siihen junaan. Ootko sä v***u tosissas? Toi v***u liike, millä toi satana homokuora tulee sisälle, niin mun penis tekee samanlaista liikettä joka vitun ilta. Tosin tähän aikaan syntyy klassikoita, kuten Vauhtimursu 1. Tämä on pienimuotoinen proteiinipirtelö, jos sitä voisi sanoa näin, ainakin siinä on kaikkea kivaa. Ja kaikella kivalla Vauhtimursu tarkoittaa vähän suklaata. Ja sitten ajattelin pistää vähän lisää. Tämä oli tällainen levy, joka oli puoliksi syöty, niin sitten minä pistin sen sinne. Vähän tällaista smoothieta. Sinne vaan joukkoon suklaiden sekaan. 8 kuukautta vanhaa luumuhilloa viime joululta. Teknisiä vaikeuksia. Ja hieman sokeria. Pistetäänpä sitten hieman sokeria. Eikä tomusokeria tietenkään saa unohtaa. Ihan mukavastihan tuota sinne meni. Eikä saa unohtaa pikkuista palaa voita. Ja sitten ei kun vaan pirtelyä tekemään. Meneekö kansi enää kiinni? Koska siellä on niin paljon sokeria. Mä veikkaan kumminkin, että tällä ruokavaliolla Vauhtimursu menee ainoastaan vauhdikkaasti kohti lattiaa.
Minä itse en söisi paskaa, mutta meillä kaikilla on omat fetissimme. Ja tämä oli tosiaan sitä täydellistä vitun komediakultaa. Mutta sitten eräänä päivänä mä uppasin videon, joka oikeasti sai mun kanavan räjähtämään. Ja sen videon nimi on Pikkujonnet jää jumiin katolle. Joten jotkut jonnet kiipesi tonne meidän lähikoulun katolle, ja joku laittoi oven kiinni, jonka jälkeen ne ei päässyt enää alas. Paitsi, että ton oven takana on kahva, mitä vääntämällä se ovi olisi auennut, ja jota kautta ne loppujen lopuksi tuli ulos. Tän jälkeen tää kyseinen video jaettiin Valkeakoski ajan hermoilla Facebook-ryhmässä, jonka takia se sai 200 000 näyttökertaa. Mä ansaitsin 200 euroa. Meidän rehtori käski poistamaan sen, jonka jälkeen mä en poistanut sitä, jolloin se otti yhteyttä poliisiin, jonka jälkeen poliisit sano, että tää video on ihan ok, koska se on kuvattu julkisella paikalla, ja julkisella paikalla saa kuvata, jonka jälkeen vielä jotkut random vanhemmat tuli uhkailemaan, että mun pitää poistaa tää tai tulee poliisisoitto. Eli tästä 70 000 tilaajasta mä oikeastaan saan kiittää vaan tätä videota. Mä en ois muuten noussut lähellekään näin nopeesti. Iske like, jos haluat lisää tämmösiä videoita, missä keskustellaan mun kanavan historiasta, ja tilaa mun kanava. Kiitos, pus pus! Tässä on mun tämänhetkiset sponsorit. Jos sä haluat liittyä mukaan, paina sitä liitynappia. Wow, sä saat sillä kaikkea kivaa, kuten nämä jutut. Ja lisäksi sä saat tosi hienon pätkän sun nimen viereen mun livestreamit säteessä, missä on joko PP tai YK riippuen kuinka kauan sä olet ollut mukana.